Hyvää perjantaita. Nyt mä teen jutun, mitä mä en ole koskaan ennen tehnyt. Mä sain mun virolaisilta ystäviltäni vähän erilaisia maistettavia juttuja, että mä voin vähän arvostella näitä eri makuja. Ja nyt aloitetaan tästä. Viron pottuja, eli potato sticks. Tää nimi on englanniksi, mutta nää on kyllä silti täällä Virossa, että nää on tehty. Katsotaas. Tällaisia vähän niinku minimallisia ranskalaisia perunoita. Ja suolaisia. Joo. Aika hyviä. Suomessa en ole mitään ihan vastaavia tämmösiä niinku crunchia nähny. Et voin suositella. Sotan 4/5. Sitten olisi suklaata. Annekke. Tää on tämä vanhan paikallisen Kalevin valmistama. Aika tavallinen maitosuklaamaku on. Joo. Tää on muuten hirveen hyvä. Aina sanotaan, että suomalainen suklaa on niin hyvä. Mutta tää Anneke. Tätä vois, mä sanoisin tästä kyllä ihan 5/5. Sitten on pussi. Tallin, tietenkin sopii hyvin kuvaan. Rummimaitsellinen vahvelikompek. Katsotaan. 11 pakattuja. Tää on niinku vohveli, vähän niinku kismetin tyyppinen, mutta se rommin maku tuntuu selvästi. Se on plussa. Kismet ei maistu yhtään rommilta. Tästäkin mä sanoisin kyllä 4/5. Sitten mesikäp. Mesikämmeni. Onkohan tääkin joku niinku vohvelisuklaa. Tällaisia. Tää on Kalevi myös. Joo, no täällä ei tää nyt ihan vohvelisuklaakaan oo, mutta tää on niinku piimasokolaat vahvlika. Ehkä siellä on sitten niinku vohvelimuruja vähän joukossa. Niin mä luulen. Sitten kakaopudding. Tällaista en tiedä yhtään miltä tää maistuu, mutta maistetaan. Tällaista vähän niinku joku makupala, mutta vähän vetelämpää. Aika semmonen kermasen makunen jotenkin mun mielestäni. Sanotaan 3/5. Ananas. No sen ainakin ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Eli ananasta. Mä pidän ananaksesta kyllä ihan niin kuin hedelmänäkin. Eniten tietysti tuoreena. Tässä on kaunis ananaksen kuva vielä tässä jokaisen yksittäispakatun päällä. Mulle ei voimat riitä tähän. Tää on hirveän tiukasti kiinni. Otetaan. Tää on vähän samanlainen kuin oli toi Tallin vohveli, mutta tää on ihan selvä, oikein hyvä ananaksen maku. Tästä mä voisin sanoa 4/5 myöskin. Mut näistä tulee niin paljon janoa, että sit mulla on täällä limonaadia. Tää on Saarenmaalta kotoisin Ouna limonaad, eli omena limonaadi. Ei mitään siis alkoholin kanssa tekemistä, vaan tää on virvoitusjuoma. Maistetaan. Hienoa, tää onkin hapan. Mä ajattelin, että tää on ihan joku hirveen tollanen makee, mutta tää onkin hapan. Hyvä, se tuntuu tosi hyvältä. Ja tosta mä sanoisin nyt kyllä, kun mä vertaan mun ennakko-odotuksiin, niin mä sanoisin ihan 5/5. Tällaisia oli nämä maistiaiset Tallinnasta. Sitten piti vielä puhua tosta, että
Tiedättekö Jaakon vlogin? Mun vloggaaja kaveri Jaakko on uusi tubettaja niin kuin minäkin ja suosittelen, menkää ihmeessä Jaakon kanavalle. Jaakko tekee tosi paljon videoita ja se puhuu niistä asiaa, ne on mukavia pätkiä. Mä laitan osoitteen tohon alapuolelle, jos mä osaan, mutta sen kanavan nimi on kuitenkin Jaakon vlogi. Eli suosittelen sitä. Noni, hei taas ensi kertaa.